Sehän tuli nätisti sieltä alas. No sitten laitetaan tää kärry tohon kanotan pohjaan. Saadaan tota kuljetettua sitä paremmin yksistään. Ei siin, tänne. Tule tänne. Tänne näin. Tule, tule. Noni. Tänne näin. Noin. Thank you.
No niin, ja ruokanahan meillä on sitten tänään, katsotaan mitä täältä löytyy. Elikkä kananmunia, sämpylöitä, sipulia, juustoa ja tietenkin pihviä. Eli tehdään tänään laitetaan tuosta koiralle vähän makkaraa. Eli tänään tehdään hampurilaisia. Noin. Niin, täällä mennään nyt täällä Melkuttimen metsissä. Tää menee tämmönen reitti järven ympäri. Tää on kai reilu 5 kilometriä pitkä. Pitkä tämmönen reitti, mikä palaa sitten takas tonne laavuille. Sitten en ole ihan varma, onko täällä tulipaikkoja täällä reitin varrella tai laavuja, mutta kohtahan se varmaan selviää. Jaha, täällä on tämmönen laavu. Huomenta.
tuossa heräilin justiin. Laittelin tulet tuossa ja vedettiin ja hommaa, että saa aamupuurot. Ja jos sitä vaikka kananmunan paistelisi, kun on tuon pannin mukana. Vähän aamiaistouhuu tässä. Ja eilen illalla tuli käyttyä vähän melomassa tuossa vielä. Ja pimeätähän siellä sitten tuli puolen yö hujakoilla, ettei mennyt enää eteensä nähdä, mutta onneksi oli lamppu mukana. Ei ongelmaa. Tai eipä siinä. Täytyy ruveta. Kukas laittelee aamiaista tuossa, niin saa päivän käyntiin.